Tervetuloa seuraajat tähän minun ihka ensimmäiseen ikinä järjestämäni Twitch-striimiin. Minä olen Hopiavuoren Utu, ennen tunnettu Ari Marttina. Mulla nyt väestörekisteriin päätyi uusi etunimi muutama päivä sitten ja se on kyllä tosi kiva juttu. Ja tähän minun striimiin on saatu nyt vieraaksi Riikka Nieminen, joka on puolueen puheenjohtaja ja mä voisin päästä nyt Riikan ääneen, että kerrohan Riikka nyt, miltä tuntuu tämmöinen striimiin mukaan pääseminen. No, kiitos kutsusta, tämä oli mun mielestä loistava idea ja mä luulen, että tässä ajassa tarjoaa varmaan paljon enemmän lisätietoja meistä ehdokkaistakin sitten kaikille katsojille. Ja tosi paljon onnea hei vielä tästä Utu-nimestä. Se on mun mielestä ihan huippu. Aika kiva, että sulla on tämmöiset asianmukaiset vaatteet. Mä oon nyt tällä hetkellä mun anoppilassa, piti olla kotona, mutta lumikeli oli tällä, että ei ajain oltaisi keritty enää sit sinne asti. Niin ollaan nyt tässä. Niin. Mut joo, kiitos kutsusta ja odotan innolla. Joo, ja tässä nyt on tosiaan tämä sä et ole ihan hirveästi ilmeisesti ollut vielä niin kuin striimeissä suorassa haastattelussa. En ehkä ihan tällaisissa jo. Joo, niin tässä tosiaan Twitch-striimien tämmöinen erityispiirre on se, että katsojilla on tämmöinen chatti auki, chatti-ikkuna, missä ne pystyy juttelemaan. Teknisesti siinä on taustalla jonkunnäköinen irkkipalvelin, ja mä luulen, että esimerkiksi tää chatissa mukana oleva Siblia on irkin kautta seuraamassa tilannetta. Tervehys Jartsa Place. Minä olen tätä meidän striimiä sinne sun tänne jakanut ympäri Twitchiä ja tosiaan päästään nyt puhumaan kuntavaaleista. Kyllä, ihan huippua ja jos sieltä tulee jotain tosi hyviä ja tiukkoja kysymyksiä, niin yes, tai tosi huonoja kysymyksiä ennenkin otan vastaan kyllä mielenkiinnolla, että ihan mielelläni vastailen sillä lailla. Näistä on ehkä silleen kokemusta, että olen paljon järjestänyt erilaisia seminaareja sitten muiden kokousalustojen kautta kyllä, että joutuu sitten sitä chattia sieltä seurailemaan, mutta mä en sitä valitettavasti nyt näe, mutta eipä mun tarvikaan, kun mulla on Utu. Joo, mä tuossa just katsoin chatista, niin siellä Siblia kertoi, että ilmeisesti pätkiä puskuroi jonkun verran heille päin. Mulla itellä näyttää niin striimilaatu erinomaiselta, yhtään rapattua ikkunaa ei ole ja koneresurssit on ihan ok, eli tämän pitäisi olla ihan hyvässä kunnossa tämän teknisessä mielessä tämän striimin, mutta tietenkään ei voi tietää, onko oikeasti sillä tavalla. Et totta kai kannattaa heti ilmoittaa chattiin, jos jotakin mielen päälle tulee. Mä voisin tässä kohtaa itse niin kuin aloitella semmoista esittelyä, että minä olen tosiaan Piraattipuolueessa itse niin kuin luottamustoimin roolissa, mä oon puoluevaltuuston puheenjohtaja ja sääntömääräisesti puoluevaltuusto on sitten toimielin, joka lähinnä siirtää semmoisia tiettyjä hallinnollisia juttuja pois hallituksen vastuulta ja toisaalta taas niin kuin seurailee ja katsoo vähän hallituksen perää, että mitä Piraateissa meneepi. Tosi mielenkiintoinen tehtävä on ollut kyllä itselle, että on toinen kausi mulla alkamassa. Mites Riikka, kerropa sinä itsestäsi piraattina. Kyllä, joo. Siis mä oon esimerkiksi Utuun tutustunut Ari Martin nimellä siis siinä vaiheessa, kun mä oon tullut Uudenmaan piraatteihin mukaan viime kuntavaaleissa ja sitten lähtenyt meidän Uudenmaan piirin puheenjohtajaksi. Ja Ari Martti on ollut siinä mulla silloin rahastohoitajana, sihteerinäkin oot ollut. Ja sä oot ollut ihan semmoinen ihan mahtava timantti siellä, joka on ollut aina se, johon mä oon voinut luottaa. Ja tämmöistä. Niin kuin toki meillä on muitakin siis, että ei nyt näin, mutta että se on ollut erityisesti siinä Uudenmaan piirissä sellainen. Ja sua silloin tuin myös siihen puoluevaltuuston johtoon, jonka jäsenenä toimi jonkun aikaa, kunnes siirryin itse puolueen hallitukseen. Ja sitten nyt viime syksynä mut äänestettiin puolueen puheenjohtajaksi. Joten olen nyt ilolla sitä toimea hoitanut. Vaikkakin siis meillä on 3 varapuheenjohtajaa ja itse haluaisin nimenomaan madaltaa tätä hierarkiatasoa. Koska siinä ei ole aina välttämättä mitään järkeä, että mä yrittäisin jotenkin olla ainut, joka muka tietäisi kaikkea. Niin on ollut ihanaa, että miten meillä on sitten päässyt, esimerkiksi meillä on Juho, joka on vienyt meidän kuntavaaliohjelmaa työtä paljon eteenpäin ja sitten johtanut muutamia kokouksia siitä. Ja sitten Marek on meillä tehnyt sitten uutta sääntöuudistusta siinä, että ihan huikeeta duunia. Niin
tällaisia asioita me ollaan nyt ainakin tällä hetkellä tässä vaiheessa tehty. Joo, se on tosiaan, piraatit kun pyörii ilman puoluetukea vapaaehtoisorganisaationa, niin se tavallaan tämmöinen hierarkkinen systeemi, puheenjohtajisto, johtajisto, esimiesjutut, niin se ei tunnu jotenkin silleen hirveän niin kuin, miten sen sanoisi, kankealta tai jäykältä tai semmoista protokollan mukaiselta tavalta, vaan enemmänkin se, että ne, jotka on vastuutehtäviin päätyneet, niin kantavat vastuunsa, ja se on enemmänkin niin kuin sen voisi sanoa jollain tavalla työtäjällisyyden merkki valitettavasti, että niin kuin päätyy puheenjohtajan paikalle, koska vapaaehtoisorganisaatiossa, jossa puheenjohtajalla ei ole apunaan palkattua henkilökuntaa, niin puheenjohtajalle tulee paljon tekemistä. Kyllä, tässä on aina oltava vähän niin kuin se backup kaikkeen, että on kyllä innokas tekijä, että siitä ei puutu mitään, mutta että annan mielelläni tilaa myös kaikille muille toteuttaa. Ja meilläkin on tässä piiri, tai siis hallituksen sihteerinä ihan huipputyyppi Satu, että ihan ilman häntä esimerkiksi ei oltaisi mitenkään näin lähellä meidän kuntavaali kaikkia tavoitteita, mitä on ollut tässä. Joo. Itse on näissä kuntavaaleissa ollut vähän enemmän taustalla tässä niin kuin organisointipuolessa, että mä oon keskittynyt enemmän tähän tekniikkaan ja sitten niin kuin, siis ihan oman jaksamisen ja ylläpitämiseen, että ihan suosiolla on todennut, että jos joku homma jää tekemättä sen takia, että minä en sitä pysty tekemään, niin sitten se ei ole välttämättä tekemisen arvoinen asia. Että se voi sanoa, että jonkun verran huonoa omatuntoa on kantanut siitä, että meillä esimerkiksi Uudellamaalla on vasta 2 hyväksyttyä ehokasta. Joo, mutta ei se tarkoita, että se jatkuisi näin. Meillä on nyt uusi niin kuin piirihallituksen kokous tulossa, missä hyväksytetään lisää, ja on myös halukkaita ehdokkaita sinne, mutta toki vielä esimerkiksi ehtii ilmoittautua mukaan. Ehdokkaaksi me haastatellaan sitten hakijoita, ja meillä on ollut joka keskiviikko sitten täällä Jitsissä piraattipuolue.fi/vaalitelta, missä joka keskiviikko kasilta ollaan sitten tavattu, niin jos on jotain semmoisia ajatuksia, että voisinkohan mä hakea ehdokkaaksi, niin voi vaikka siihen tulla aika jutteleen tai vaan hakea, että ei tarvitse miettiä sitä, että täyttääkö jotenkin kelpoisuusvaatimuksia, että me toki sit itse päätämme piiriyhdistyksenä sen ja sitten puoluehallitustasolla vielä vahvistetaan nämä ehdokkuudet. Olipas näppärä. Kirjoitin tuonne chattiin, että vaalitelta. No mä olin ainakin aika lähellä. Joo, melkein osui oikein tuo. Mä siis kuuntelin toisella korvalla kirjoitin tuonne chattiin, että vaalitelta on nyt tämä mihin tosiaan, mitä kanssa on niin kuin puffattu tässä jo reilu puoli vuotta. Milloin me kesäkuussa, toukokuussa me aloitettiin sitä niin kuin, tämmöistä niin kuin viikkopalaverin pitämistä Uudellamaalla, että niin kuin pidetään yhteyttä piraattikavereihin, niihin muihin ihmisiin, jotka on näitä kampanjoita tehneet, ja sitten puhutaan auki, että mitä halutaan tehdä ja minkälaisia asioita on tulossa. Joo. Ja tuossa kun nostit Utu esiin tuon niin kuin uupumisen vähän, niin kuin, että kun ei olekaan aikaa kaikkeen, niin sillehän siinä usein käy. Ja itse asiassa tämän ikäisessä niin kuin puolueessa, me ollaan nyt oltu 10 vuotta Suomessa, vähän reilu, niin esimerkiksi sama toistuu monessa yhdistyksessä tässä iässä tavallaan, että kun on ollut paljon aktiiveita töissä vapaaehtoisena, niin sitten ne, jotka oikeasti jaksaa tehdä, niin uupuu kyllä jossain vaiheessa. Ja sitten ei olekaan enää tekijöitä. Ei ole ehkä etitty aikaisemmin lisää tekijöitä, kun ehkä siihen sitten just ei ole ollut aikaa, kun se on vähän kortilla. Niin nyt on ehkä myös vähän tämmöinen ylimenokausi samaan aikaan tässä, että saadaan niinku uudelleen organisoiduttua ja tehtyä tavallaan niinku semmoinen malli, että niinku ihmisten on vielä helpompi tulla mukaan, että ne tietää, että mitä täällä voi tehdä, ja jos ei tiedä, niin meihin voi olla kyllä yhteydessä ja kertoa, että mitä haluaa vaikka tehdä. Et ihan pikkujuttuja ja ihan pieniä asioitakin varten tarvittaisiin paljon ihmisiä, että me saadaan niinku se yhteistyö semmoiseksi, ettei siinä kasaudu liikaa yhdelle. Ja ihailin just Juho Karvista, joka meillä siis tätä kuntavaaliohjelmaakin on tehnyt, niin meillä oli aikaisemmin myös nämä niin kuin perusohjelman muutokset, niin siinä me ollaan mietitty tarkkaan tätä, että meidän tavoite on se, että me halutaan, että meidän vapaaehtoiset ei uuvu. Että se on mun mielestä aika tärkeä tavallaan niin kuin semmoinen kunnianosoitus myös kaikille vapaaehtoisille siitä, että haluttaisiin niin kuin tavallaan optimoida sitä työtä sillä lailla, että se ei ole liikaa. Joo. Tai että kaikki olisi vapaus sanoa, että en mä pysty enempään. Joo, tuo oli tosiaan semmoinen asia, mikä tuli itsellekin mieleen tuossa syksyllä, kun
hyväksyttiin toimintasuunnitelmaa ensi vuodelle, että siinä luki, että yksi ihan mittaroitava tavoite on se, että meidän aktiiveista ei jäisi pois toiminnasta uupumuksen vuoksi. Joo, ja se, että me nyt kirjataan se sinne, niin sinänsä ei vielä tarkoita mitään. Me halutaan kyllä jo toteuttaa tämä myös, että siinä mielessä myös halutaan madaltaa sitä kynnystä olla meihin yhteydessä. Ja nyt itse en paljon esimerkiksi Telegramia juuri muuten käytä muuta kuin piraattiasioihin, ja että sinne on sitten sillattu sieltä Irkistä ilmeisesti keskustelua ja kaikesta tästä tekniikasta. En nyt siitä kohtaa osaa ehkä parhaiten vastata, mutta että siis mahdollisuuksia keskusteluun liittymiselle on. Joo, Telegram on tällä hetkellä ehkä se, voisi sanoa, että helpommin lähestyttävissä oleva tapa ainakin omasta mielestä. Toki myös sinne samat Telegramin ryhmät niin on sillattu myös tuonne, tai toistettu tuonne Discordiin. Eli meillä on Discordissa myös piraattipuolella ja piraattinuorilla on siellä omia NS-palvelimia, ja siellä pystyy olemaan yhteydessä niihin huoneisiin, missä käydään sitä keskustelua, ja Discordista pystyy pääsemään yhteyteen myös ulkomaisiin piraatteihin aika näppärästi. Ja sitten on toki paljon muitakin yhteyksiä, että kun maailmanlaajuinen liike ollaan, niin tekniikoiden määrä ei vaan lopu. Joo, ja tämä on ehkä ajalle ilmiömäistä tämä, että on niin monta eri viestintä, että niin kuin jotenkin pitää aina löytää se. Ja jos me ollaan tässä keskitetty kaikkiin, niin sitten se olisi tosi vähäistä ja sellaista, että se ei välttämättä palvele sitten edes sitä yhtä paikkaa. Niin sieltä Telegramista nyt sitä ainakin tosiaan löytyy. Se ei taida olla ihan sinänsä piraattipuolueen nimellä, vaan siinä on etuliitteenä PPFI, että tiedetään, että se on piraattipuolue Suomi. Niin sieltä kyllä sitten löytyy, ja jos on vaikeuksia löytää sinne, niin sitten vaikka sähköpostitse yhteyttä. Mä laitan tuonne chattiin, laitoin myös tuon piraattien Telegrammi. Joo. Sen semmoisen kanavan, mistä löytyy sitten, tavallaan semmoinen kanavan tyyppinen portaali, mistä pääsee sitten eteenpäin. Siellä justiinsa kerrottiin, että voisin käyttää paremmin Twitch-paneleja hyödyksi, niin mä pahoittelen Jartsa, tämä on mun ensimmäinen striimi, ja tämän graafisten elementtien kanssa, mitä tässä Twitchissä on ollut, niin niiden kanssa painiskassa on tässä viikko mennyt, ja ihan tämän siis striimausmetodeiden harjoittelu ja käytännön semmoista, että miten vaihdetaan yhdestä layoutista toiseen, ja miten asiat toimii niin, että pystyy keskittymään tähän olennaiseen, eli nimenomaan tässä tapauksessa nyt Riikkaan ja Riikan kuntavaalikampanjaan. Sä olit jo... aika yleisellä tasolla tässä. Joo, mä ajattelin, että kun sä oot ollut jo 4 vuotta sitten kuntavaaleissa eholla, niin mitäs tässä on 4 vuoden aikana tapahtunut, ja onko jotenkin erilainen fiilis lähteä tekemään vaikka vaaleihin liittyvää viestintää jossakin somessa tai muuta? On ehkä erilainen fiilis sinänsä. Nyt on ehkä jopa pakko tehdä aika paljon enemmän just sitä someviestintää, kun olen kyllä käynyt muutamalla torillakin, mutta että se on jotenkin niin paljon rajoitetumpaa. Mulla varmaan näkyy nyt kiviä maskireunat täältä näin, että itse kuuluu riskiryhmään, niin se on vähän sellaista, että ja tälläkin hetkellä flunssassa, niin kun, että vähän tavallaan rajoituksiahan tässä tulee kaikille. Mutta että olen siis tosiaan ollut silloin ehdolla, en päässyt siis silloin valtuustoon ensimmäistä kertaa ehdolla ollessani, mutta että ilokseni pääsin aika moneen erilaiseen tämmöiseen työryhmään, esimerkiksi yhdenvertaisuus- ja tasa-arvotyöryhmä Espoon kaupungilla, ja sitten yksilöasioiden jaostossa olen ollut niin kuin varapaikalla, ja se on ollut tosi mielenkiintoista. Mulla on itselläni paljon kokemusta eri vammaispalveluiden käyttämisestä, niin sen vammaispalvelulain olen senkin takia niin kuin tavallaan lukenut aika tarkkaan, niin siitä on ollut sit paljon hyötyä siellä. Että huomaa, että siinä korostuu nimenomaan tämä, että kaikenlaisia ihmisiä tarvitaan. Ja sitten myös päihdeasian neuvottelukunnassa on ollut tämän 4 vuoden ajan. Ja siinä enemmän tutustutaan, niin kuin mitenkä Espoon alueella esimerkiksi tämä päihteiden käyttö on itse asiassa aika niin kuin yllättävässä kasvussa siinä mielessä, että se on siellä voimakkaampaa kuin muualla. Mutta että siinä on monta osatekijää toki, mikä selittää sitten sitä. On hyviä liikenneyhteyksiä ja mahdollisesti vähän enemmän tai viikkorahaa. No niin. Me ollaan tosiaan Riikan kanssa ollaan tunnettu aika monta vuotta nytten. Näiden enimmäkseen piraattiasioiden parissa ollaan oltu tekemisissä. Ja mä tiedän just sen perusteella, mitä ollaan Teltoilla oltu, että sulla on juurikin tämä vammaisaktivisti, minkä itsekin halusit nostaa esille tuossa tässä meidän teaserissa tai mainoskuvassa, missä oli, niin haluatko sä avata vähän sitä, että minkälaisia kaikkia eri
kunnollisia palveluita tai oot joutunut käyttämään, minkälaisia haasteita niissä on tullut eteen ja kaikkia siihen liittyvää asiaa. Ja tosiaan muistutan sen, että kaikki nämä videot, mitä mä nyt teen, niin on tarkoitus jättää talteen tänne Twitchiin. Eli silleen ihan omaa yksityistä kunnioittaisin, niin uskon, että pystyt kantamaan sitä kohtaa vastuu, että mun ei tarvitse ihan välttämättä hirveästi sanoa, että niin muistathan, että tämä tosiaan tulee jäämään internettiin, ja internetistähän ei saa oikein mitään pois. Joo, kyllä. Ymmärrän varsin hyvin, ja sitten toisekseen niin olen esimerkiksi ollut esillä muutenkin, ja siinä omaa yksityisyyttä ei enää välttämättä ole. Ja esimerkiksi tällaisessa kun Oudot tyypit -kirjassa olen syksyllä, tämä on julkaistu, niin olen siinä edustamassa vammaisuutta, koska siis itse olen ehkä myös sillä vähän outo vammainen, että mä myös käyn työelämässä, mikä ei ole ehkä nykyään kaikille aina ihan niin mahdollista. Ja siinä olenkin huomannut paljon erilaisia esteitä ja että miten erilaiset tukiratkaisut voi olla niin kuin oikeastaan niin kuin sitä työntekoa heikentäviä. Ja sitten tätä vammaisaktivismia olen ollut päässyt mukaan esimerkiksi yhdenvertaisuusvaltuutettu Kirsi Pimiä järjesti tämmöisen kampanjan, että vaan niin kuin maanantai kuuluu kaikille. Siinä mä tulin mun pyörätuolin kanssa sitten tavallaan esiin, että toimistolla voi olla kaikenlaisia ihmisiä töissä ja se on niin kuin arki kuuluu kaikille. Ja tosiaan tässä sitä ei nyt välttämättä niin mitenkään näkään ihmisistä aina harvoin näkee oikeasti suoraan ulkoapäin niin paljon, että mitä niille nyt kuuluu, mutta että mulla on siis semmoinen krooninen kipuongelma, mikä vie mun tasapainon ja lyhyillä matkoilla pärjään kävelykepillä, mutta mulla on myös sähköpyörätuoli. Eli monen naiset tämmöiset niin kuin vammaisten liikkumisvälineet on itselle tuttuja. Ja nyt esimerkiksi tässä niin kuin kuntapalveluita koskien, niin mua kyllä on kovasti kiinnostanut tämä Espoo järjestelee uudelleen näitä taksien tilauspalveluita Kulkukeskuksen kautta. Ja se alkaa siis nyt ihan muutaman päivän päästä. Ja siihen on onneksi tullut ehkä vähän parannuksia siihen, kun mitä sieltä eka kauhukuvia tuli, että kaikkia kyytejä yhdistellään ja kaikkea vähän semmoista epäinhimillistä kohtelua tavallaan, että ei vammaiset ole paketteja ja niin, sullahan on ollut tuota taksikyydestä kokemuksia pitkältä aikaa. On. Eikö se ole ihan blogiin asti niin tämmöisiä, että mitenkäs... Olen kyllä kirjoittanut tällaisen, siinä on ollut 6 esimerkkiä siitä, että ei nyt mennyt ihan putkeen. Ja olen siis niin kuin kirjoittanut nimenomaan ehkä siitä kohdasta, kun kielitaito ei riitä. Ja sitten se on jotenkin mun mielestä surullista sillä lailla, että kun meillä olisi kuitenkin varmasti mahdollisuuksia kouluttaa maahanmuuttajia siinä, että he saisivat kielitaitoa, mutta että mitenkään työnantajat ei ehkä kannusta sit siihen tai että en tiedä. Siinä on siis ihan muutama vuosi sitten tullut tämmöinen muutos, mikä on sallinut heikommalla kielitaidolla läpipääsyn. Ja että mä oon aika selväsanainen ihminen ja jos mä kerron, että auto pitää pysäyttää tai että me mennään väärään suuntaan ja kuljettaja ei ymmärrä, niin mun mielestä se silloin on oikeasti jo ihan kaameeta. Että vallankin kun mietin, että siis kyse on vammaiskyydeistä ja meitä vammaisia on niin, kuin niin monenlaisia ja moni on semmoinen, että ei välttämättä puheentuotto ole semmoista, että se olisi ihan niin kuin helppoa tai että ei vaan uskalla välttämättä sanoa. Niin se on tosi raskasta sellaisessa hetkessä, kun oot kaksin semmoisessa autossa ihmisen kanssa, joka yhtäkkiä rupeaa vaikuttamaan tosi niin kuin epäluotettavalta tai että tavallaan homma ei mene niin kuin piti. Tai että mennään johonkin tosiaan ihan väärään suuntaan tai että kestää 25 minuuttia itseltä seistä ulkona pakkasessa, mihin en oikein kykene, kun mulla on semmoinen hypokortisolismi, että mun pitäisi ottaa lisää lääkkeitä, jos elimistöön tulee tällaista stressiä. Joo. Mikä ei ole sillä hetkellä mahdollista, niin kun ei normaalisti käy niin. Ja sitten se kuljettajakin tuli kävelle hakemaan mua, mikä oli mun mielestä niin kuin vielä ihan kaiken huippu, että missä se auto nyt on. Kun luulisi, että korjaamon pihaa löytää Helsingissäkin aika moni, mutta toisin kävi. Hyvä, oot sinäkin löytänyt juotavaa itselle. Tää kurkkoa rupeaa helposti kuivaamaan, tää, kun tulee juteltua. Sitä on... Kyllä, jotain kahvia, tää on ihan parasta. Mutta tässä netin yli jutellessa on se hyvä puoli, että ei tarvi puhua tuon maskin läpi. Se on, ainakin itse olen huomannut, sulla muuten meni kamera pois päältä. Joo, ootas ihan. Joo. Mä oon itse ainakin huomannut, että maskin läpi kun puhuu ja hengittelee, niin se tosi helposti niin rupeaa kurkkua kuivamaan ja jopa yskittämään, joka nyt ei aina ole tässä koronatilanteessa hirveän kauhean kivaa. Että niin olen huomannut, että ihmiset ei ihan hirveästi jossain julkisessakaan puhu just sen takia. Joo, niinpä. Mulla oli tuo jatkojohto näköjään pois päältä, niin ei riittänyt virta tähän kameralle, mutta helppo korjata.
Joo. Niin nämä taksipalvelut on siis ollut yksi semmoinen rakas lempilapsi pitkän matkaa, ja mä olin ilmoittautunut Espoon kaupungille myös tämmöiseksi kehittäjäasiakkaaksi niitä palveluita sinne arvioimaan. Se on jotain sellaista, mitä mä teen myös niin kuin työkseni. Ja sieltä ei kertaakaan oltu muuhun yhteydessä. Ja tässä sitten syksymällä esimerkiksi Kynnys ry ja Invalidiliitto otti vähän tämmöisiä ilmaisuja siitä Espoon taksipalveluiden järjestämistavasta ja siitä, mitä asiakkaita ei ole kuultu. Ja olin sitten itsekin vähän silleen, että, niin, että hei, että mulle on luvattu, että mä oon siinä mukana, mutta kukaan ei ollut yhteydessä. Sitten vaan pahoiteltiin kovasti. Mutta ei sieltä ole sen jälkeenkään oltu yhteydessä. Että en tiedä, asiakasosallisuus jäi ehkä ainakin omalta osaltani kyllä nyt ihan todella teennäiseksi siinä. Toivon, että siellä on joku muu ollut sitten mukana. Kerta pidän sitä aika tärkeänä ylipäätään läpi palveluiden, että kuunnellaan niitä asiakkaita tai vaikka taksikuljettajia tai ketä tahansa joku lakimuutos tai joku mikä tahansa muutos koskettaa. Kerta ne tietää sen siellä arjen tasolla kaikkein parhaiten, että miten se tulee vaikuttaa tai että miten se voitaisiin viedä läpi niin, että se sujuisi mahdollisimman hyvin. Että sitä tietoa on oikeasti tosi paljon, mutta sitä ei vaan välttämättä kaikki osaa kysyä sieltä tai ei välttämättä nähdä hyödylliseksi. Että jos sieltä sanookin, tuleekin joku vastarannan kiiski. Niin, Mutta niin. mun mielestä se on se helmi. Sitten tietää ainakin, että okei, tällaistakin sit voi tulla. Osaa varautua siihen enemmän tai osaa kenties keksiä ratkaisu, joka myös mahdollistaa sen, että vastarannan kiisketkin löytää siinä jo välittömästi sellaisia, että se homma niin kuin sujuu myös heille. No miten sitten Espoossa niin kuin tällä hetkellä menee? Onko sulla mitään mielikuva, että minkälaisia asioita siellä on menossa, minkälaisia trendejä saattaisi nousta keskusteluun tuossa kuntavaaleissa tai jotain, onko tämmöisestä ollut niin puhetta jossakin ihmisten kanssa? Niin, no, tämä ihmisten kanssa on nyt ollut vähän ihmeellistä koko vuoden ajan, mutta itse olen ainakin miettinyt paljon tätä niin kuin, siis terveyspalveluita, koska ne ovat yhä vielä kunnan palveluiden piirissä, vaikka sieltä ovat sitten poistumassa. Mutta että siinä esimerkiksi nyt itse on mietityttänyt se, että siis Espoo on juuri tehnyt tämmöisen uuden ohjelmistohankinnan sisäiseen intraan tämmöinen ESSI-palvelu. Ja sitten kuitenkin HUS-alue on ostanut ylipäätään sitten Apottia. Ja Jorvinsaarella esimerkiksi käyttää sitä. Että niin kuin, mitähän siinä sitten käy, että onko tämä ESSI joku väliaikainen kallis ohjelmistohankinta väliin ja sitten siirrytään vielä kalliimpaan Apottiin. Ja niin kuin se tuntuu jotenkin ylipäätään nämä ohjelmistohankinnat on ollut itsellä tässä nyt mielessä. Olen tehnyt tässä yhteistyötä tämmöisen ohjelmistoyrityksen kanssa. Heillä on tämmöisen avoimen lähdekoodin periaatteet ja he ovat tehneet siitä tämmöisen niin kuin kansalaisaloitteen, että julkisissa hankinnoissa pitäisi käyttää avointa lähdekoodia. Ja siis valtiovarainministeriö ohjeistaa, että näin tulisi tehdä, mutta siitä huolimatta ei. Siis tai ehkä jossain. Niin, ja onhan meillä myös, siis kuntavaaliohjelmassahan niin kuin siihen kirjattiin se, että jos ei pystytä käyttämään avointa lähdekoodia, siis semmoista edelleen jaettavissa olevaa lähdekoodia, niin sitten ainakin semmoista lähdekoodia, jonka saa antaa sitten seuraavalle toimittajalle, ettei tarvitse aina keksiä pyörää uudestaan. Eli tavallaan niin kuin se, että ei käy sillä tavalla, että sitten kun ollaan jostain sitä tyytymättömiä vaikka potilastietojärjestelmän tarjoajaan, niin sitten potilastietojärjestelmän tarjoaja vetää töpselin sen, että sanoo, että hoitakaa hommat, ja ihmiset on vaarassa. Eli tavallaan Niin. siinä on myyjällä aika isosti vipuvartta niin pumpata suoraan sanottua rahaa niin asiakkaalta. Kyllä. Joo, että siinä ollaan niin kuin sellaisessa toimittajaloukussa, mikä maksaa. Nyt nämä avoimeksi julistetut ohjelmistohankinnat niin on niin kuin julkaissut just, että about vuoden aikana, niin sit niihin toimittajaloukku on maksanut niin kuin 18 miljoonaa. Ja sitten enpäs muistakaan, oliko se 35 ja lisenssit 18. Ei ollut. Toimittajaloukku oli maksanut 18 ja sitten nämä lisenssimaksut 35, 34. Aika lähellä. Eikö hyvä, kun ei muistiinpanoja. Miljoonia euroja. Miljoonia joka tapauksessa, että siis suuruusluokka on järkyttävä siihen nähden, että avoimessa lähdekoodissa tällaisia ongelmia ei tavallaan olisi. Ja se on niinku ollut jotenkin semmoinen huolta herättävä, koska musta tuntuu, että siinä ei ole kaikki, siinä ei ole niinku apottia mukana. Että niinku, et kuinka paljon se todellinen luku on. Ja sitten niinku se, että kaikki kunnat ja kaupungit ei varmaan erikseen ymmärrä sitä tilannetta, että mitä se tekee niinku koko Suomen tasolla.
Ja voi tuntua taas niin kuin jotenkin semmoiselta, että no, mutta. Ja se ei ole edes semmoinen kysymys, että he tekisivät kunnassa silleen, kun he haluavat. Kun aika monet ulkopuolistaa tai ulkoistaa tämän hankinnan Cloudialle, jonka ei taas kerro oikein, että millä pohjalta he sitten tekevät näitä kilpailutuksia. Niin tässä ei niin kuin ole kauhean paljon tämmöistä avoimuutta, mitä siihen kyllä ehdottomasti kaivattaisiin. Joo, ja aina itse olen tykännyt näissä vaaliteltoilla puhuessa silloin, kun ennen korona-aikaa, niin puhuttiin just eduskuntavaali eurovaaliteltoilla puhuttiin ihmisten kanssa, niin on tykännyt nostaa esille esimerkiksi se, että Espoon kaupunkihan on ilmeisesti aika lailla iso omistaja Länsimetro Oy:ssä, ja Länsimetro Oy:lle tilattiin erityistilin tarkastus pari vuotta sitten, oliko 2018 vuonna, että kun siellä oli ollut ilmeisesti jotain epäselvyyksiä jossakin kuluissa. Ja sitten Espoon kaupungin hallitus oli kysynyt, että mitäs lukuja siellä on, että saisiko nähdä. Niin Espoon kaupungin hallitus oli sanonut, että vain ja ainoastaan ohjausryhmän jäsenille annetaan tietoa, että tämä on salassa pidettävää tietoa. Että tavallaan niin semmoinen läpinäkyvyys ja tämmöinen konsernihallinto ja kaiken maailman yritysjärjestelyt, joilla saadaan jossa tuntuu, että se yritysjärjestely tehdään oikeastaan sen takia, että ei tarvitsisi näyttää sitä, että minkälaisia juttuja on menossa, niin miten rahavirta liikkuu ja minkälaisia asioita niin neuvottelupöydissä on. Ja Joo, kyllä siis kaupunginhallitusta tuli silloin sitten, että se erityistilintarkastus oli mennyt läpi, ja tilivastuuvapaus oli myönnetty, että ei sillä ollut mitään sen kummallisempaa, mutta eivätpä saaneet nähdä sitä eriteltyä tilintarkastuskertomusta. ja siis mun mielestä on ihan naurettavaa tavallaan, että julkisella rahalla jos tehdään jotain, niin että miten se ei voisi olla avointa. Ja sitten samaan aikaan kyllä mä ymmärrän, että monien mielestä se voisi olla vähän turha jotenkin edistyksellistä, että nyt heti tehtäisiin näin, että avoimesti vaan. Mutta mä en usko, että siinä olisi niin kuin kuntalaiset tai kaupunki ei häviä siinä mitään, että ne olisi avoimia. Että niin kuin musta Ehkä se päinvastoin. enemmän, niin siis nimenomaan, että vahvistaa sitä oikeusturvaa sille kaupunkilaiselle tai kuntalaiselle, että se tietää, mitä on menossa. Ja jos hänellä onkin sitten vaikka jotain erityisasiantuntemusta siihen asiaan tai mitä tahansa, niin voisi olla semmoisia paikkoja, missä voisi sitten ajoissa jo kommentoida. Esimerkiksi vähän niin kuin tätä asiakasosallisuusteemaa, että siinä voitaisiin osallistaa myös laajemmin ylipäätään ihmisiä. Jos ei nyt muuten, mutta ainakin sitten sen vapaan tiedon jakamisen avulla, että kaikki saisi tietää. Joo. Itse asiassa meillähän on nyt ollut tänne 4 vuoden valtuustokauden aikana niin 2 kaupunginvaltuutettua ja sitten itse asiassa 2 varavaltuutettua on ollut Espoossa. Ja nyt täällä meidän ihmiset on päässyt sitten tekemään ihan oikeasti valtuustotöitä ja hienoja valtuustoaloitteita. Ja Jyväskylässähän kävi nyt sillä tavalla, että Lampilan aloitteesta niin lautakuntien näitä kokouksia on ruvettu striimaamaan nettiin. Eli tavallaan Joo, kuntalaisilla on mahdollisuus saada tietoa asioista jo paljon varhaisemmassa vaiheessa kuin pelkästään valtuustokäsittelystä. ihan tosi hyvä. Ja siis kun meidän nykytekniikka mahdollistaa sen niin tosi helposti, että ei se ole mikään kustannuskysymys tai mikään sellainen, etteikö sitä voitaisiin tehdä. Että sitten totta kai mä myös kannatan sitten yksityisyyden suojaa, mutta siinä vaiheessa, jos on valtuustoedustaja esimerkiksi kokouksessa, niin hänet on vaaleilla valittu, niin se yksityisyyden suoja on kyllä siltä osin menetetty, että muissa työryhmäkokouksissa ja sellaisissa, niin mun mielestä ihan hyvin voisi olla niin kuin avoimia. Ehkä se myös jollain tapaa suitsisi sitten mahdollisia ylilyöntejä tai niin kuin, että tavallaan se toisi siihen yleisön samaan pöytään, että ehkä valtuutetut osaisivat myös käyttäytyä sitten kiltisti ja asiallisesti toisiaankin kohtaan. Niin, ja tietenkin totta kai siis sosiaali- ja terveyspalveluissahan puhutaan aika paljon ihmisistä ihan henkilötunnuksilla ja henkilöiden nimillä ja tosi yksityiselämän piiriin kuuluvista asioista. Tehdään ratkaisuja valituksiin erilaisista hakemuksista ja muuta tämmöistä, niin totta kai ymmärtää, että niissä tilanteissa niin ei voi kaikkia striimata. Niin, kyllä. Aivan. Esimerkiksi nämä yksilöasioiden jaoston kokoukset on just sellaisia, että eihän sitä voi niin kuin julkaista, koska sinne pitää suojella niitä yksilöitä. Mutta et voi siitäkin jonkun pienen koosteen, vaan vaikka et kuinka monta tapausta ja miltä alueelta niitä valituksia on tullut. Niin, ja sitten ylipäätään vaikka esityslistan läpikäymistä ilman nimiä, että minkälaisia asioita tällä kertaa esityslistalla on, tosiaan ilman nimiä tai ilman yksilöiviä tietoja,
Ja sitten ehkä lopuksi yhteenvetoa vähän, että minkälaisia päätöksiä on tehty näissä asioissa, koska eihän ne asiat sinänsä muutu, vaikka ihmiset, jos niitä asioita kohtaa, niin nehän siis ihmiset vaihtuu, mutta asiat pysyy. Joo, ja sitten voisi niin kuin kyllä äkkiseltään myös kuulostaa siltä, että ne voisi olla melko tylsiäkin, eikä välttämättä kaikki niistä niin hirveästi saisi irti, että ei se ole tarkoituskaan, että ne olisi mitään 7 päivää viihdettä ollenkaan, vaan että sillä tavallaan turvataan vaan sitä, että se tieto vaihtuu, jos on läpinäkyvää. Ja että niin kuin, sitten kaikilla olisi niin kuin jotenkin mun mielestä parempi olla, kun ei tarvitsisi niin kuin ainakaan yhtään peitellä mitään. Mm. Että, joo. Chatista tuota... T-pohjalainen, olisikohan Tomi, niin linkkasi tuommoisen MOT-dokkarin sairaalabisneksestä, ja MOT-dokkarissa, missä teemana on ilmeisesti ihan suorasta varkautta ja äärivapaa matkustamista niin sairaalabisneksessä tapahtuneista jutuista. En ole itse dokkaria nähnyt, mutta uskoisin, että kun Ylen Areena on linkattu, niin siellä hyvä dokkari on olemassa. Joo, noi on kyllä tollaisia. Siis mä teen itse ihan viikkotasolla useita erilaisia ryhmän ohjauksia tuonne Peijaksen sairaalaan, ja sitten mulla on työpareina siellä sairaanhoitajia, ja jotenkin sitä semmoista osaston arkea pääsen siellä kyllä elään, ja mulla on semmoinen oma kokemusasiantuntija vastaanotto siellä myös, ja tavallaan sillain entisenä huolellisesti hulluna on niin kuin hienoa olla silleen siinä toisella puolella ja luoda sitä luottamusta sen asiakkaan kanssa, mutta että siinä on ensiarvoisen tärkeää, että niitä ihmisiä kohdellaan arvokkaasti sillä, että niiden henkilötunnuksia ei ole missään, ja että se henkilökunta osaa myös ymmärtää sen tilanteen, kerta välillä on niin kiire, että siitä ei tule yhtään mitään, se on rumaa jälkeen, ja itse jossain vaiheessa, silloin 10 vuotta hoidossa ollessani, niin en ymmärtänyt, että minkä takia mua sivuutetaan, mutta että nyt se on niin paljon selvempää, kun ymmärtää sitä kuvioa, että resurssit ei riitä. Ja sitten tuo yksityistäminen, kun monet on mulle puhunut, että jos vaan pääsisi yksityiselle, niin sitten asiat olisi paremmin, niin en allekirjoita millään. Kertaan, mulla on siis sairauskuluvakuutus ja olen kyllä päässyt yksityiselle, mutta ei ne sairaudet siitä poistu mihinkään, eikä erikoissairaalahoidot vallankin, niin se on sitten nimenomaan yksityisiltä semmoinen sektori, että heille ei ole resursseja laittaa sellaisiin kaikkiin laitteisiin tai leikkauksiin osaamista. Eli ne on kuitenkin julkisen puolen juttuja. Niin. Ja että välttämättä ei pääse edes jonoissa etuilemaan vaikka olisi rahaa. Niin, ja siis mutta... eikö se itse asiassa aika lailla yksityisen sektorin toimijoita on nämä kaiken maailman... En viitti sanoa mitään nimiä, kun en muista tarkalleen, mutta on tässä viime vuosina ollut just vanhuus- ja vammaispalveluissa kaiken näköisiä tehostamistoimista johtuvia laiminlyöntejä, missä on ihan oikeasti ihmisiä, toki vammaisia, vanhuksia, ihmisiä kärsinyt siitä, että on tehostettu, on otettu pois lääkäripalveluita, on viety, on vähennetty hoitohenkilökuntaa, on menty liian pienillä mitoituksilla. Kyllä. Ja sitten koronahoidossa niin tullut esille tapauksia, että on ollut korona-altistus ja hoitaja on määrätty menemään töihin, ja sitten on asiakkaita sairastunut. Ja... Joo, mutta se on tosi valitettavaa ja ikävää. Ja jotenkin huomaa, että ylipäätään tässä koronassa kaikilla ei enää niin kuin jaksaminen riitä, mutta ei se niin kuin poista tätä ongelmaa, että ei itse enää jaksa. Mutta tuo yksityisellä puolella työskentely on vähän sellainen, että mä oon tästä haastatellut siis paljon mun kollegoita ja sitten niin kuin muita tuttavia, jotka yksi esimerkiksi kertoi, kun hän työskentelee siellä yksityisellä sektorilla vanhusten hoivapalveluissa, että palkka on huonompi kuin kunnallisella puolella ja hänen pitää tehdä sekä siivoojan että hoitajan työt. Että se on niin kuin tosi armotonta ja siinä ei aika riitä enää millään. Että sen takia ne yritykset voi tehdä voittoa. Että siinä on tarkoitus, yksityinen yritys, se tekee voittoa. Niin kuin, ja mistä se mukaan sitten tulee, ellei siitä, että se henkilökunta on oikeasti tosi tiukalla siellä, tai ne palvelut ylipäätään. Ei se yhtäkkiä maagisesti maksa enempää niin kuin kunnalle. Mm. Että siinä mielessä mun mielestä monet, jotka ajattelee, että jos tulisi jotain, niin mulla on rahaa, että kyllä mä pärjään. Et pärjää. Niiden palveluiden pitää toimia kaikille, että ne toimii edes sille yhdelle. Ja siinä on niin kuin aika paljon kehittämisen varaa. Ja en kannata mitenkään tämmöistä yksityistämistä, kerta se on bisneksen tekemistä ihmisten niin kuin tavallaan kaikkein kamalimpien hetkien kustannuksella. Ja niin kuin siinä tavallaan saattaa jäädä monta isoa asiaa silloin puuttuun sieltä. Joo. Mulla itse asiassa on semmoinen fiilis, että
niin palveluntarjoajista ei ole haittaa julkisten palveluiden rinnalla, jos ihmiset haluaa nimenomaan just vaikka päästä jonnekin hammaslääkärin ohi kunnollisen jonojen, niin ei mun mielestä ole ollenkaan, se on molemmat osapuolet voittaa, sekä yksityinen että julkinen sektori voittaa siinä, että osa ihmistä ohjautuu sinne yksityiselle puolelle, että tavallaan mä oon aika myönteinen niin kuin tämmöisten hyvinvointipalveluiden järjestämiseen yksityisesti, kunhan pidetään mielessä se, että se peruspalvelu on tarjottava kaikille ja se on se yhteiskunnan vastuu on kannettava ja se pitää sen kilpailun niin kuin tavallaan kohtuullisena, ettei pääse niin kuin monopolijuttuja tulemaan tai tämmöisiä. Kyllä, ja siis mä haluan korjata, että mä ehdottomasti tarkoitin sitä, että jos kunnallisia palveluita yksityistetään. Niin, että kunnalliset lakkautetaan. Niin, että siinä käy tosi huonosti. Että siis, että jos ei ole kunnallista vanhainkotia, vaan ne on kaikki yksityisellä, niin sitten ei ole edes mitään backupia, jos käy jotain. Niin kuin nyt on saattanut käydä monta kertaa aika huonosti, jos joudutaan sulkemaan koronakaranteeniin osastoja tai niin kuin sitten palvelukoteja, niin että mihinkä sieltä nyt sitten mukaan niitä vanhuksia laitetaan. Että siinä on niin kuin semmoinen tavallaan, että isompi infra siinä esimerkiksi terveyskeskus ja sairaalat pystyisi niin kuin tarjoamaan siihen jotain tukea edes. Että jos on semmoinen, että meidän ehkä pitää ajatella niitä isojenkin vaarojen kautta niitä tilanteita sekä siten, että on niin kuin minkälaista palvelua nyt oikeasti ihmiset on niin kuin mitä ne ansaitsee. Että moni voi äkkiseltään kylmästi ajatella, että joku vanhus, että jos ei sitä nyt niin hyvin hoideta, niin mitäs sitten. Mutta niin kuin siinä voi käydä niin, että se hoito vaan muuttuu yhä enemmän ja enemmän kalliimmaksi. Että koska meidän lääketiede edistää ja pidentää paljon meidän elämää, niin sitten ei ole ihan laitoshoidossa. Joo. Ootko sä päässyt tutustumaan siihen Apotin siihen Maisa-sovellukseen, mikä on meillä Vantaalla ollut, niin kuin, siis se on ollut, me ollaan oltu niin kuin sen tavallaan edelläkävijöitä testaajia sen Maisan käyttöönotossa ja siellä on esimerkiksi etävastaanottosysteemi ja siellä on paljon juttuja, mitkä on tosi paljon auttaneet ja tukeneet tässä tämän just korona-ajan palveluiden saamisessa. Joo, en ole kerta, siis mä oon itse siis espoolainen, niin se on vantaalaisille, mutta että meillä on ollut Espoossa kyllä tämmöinen terveyskansiopalvelu, mitä on nyt varmaan ainakin 5 vuotta käyttänyt, missä mä voin kyllä viestitellä suoraan mun lääkärille, mikä on ollut tosi paljon helpottavampaa. Ja niin kuin toi videovastaanotto on tosi hyvä, ja sitten mä olin sitä myös, kun on tämä terveyskylä, niin kuin kaikki HUS-asiakkaat tavallaan voi löytää aina ohjeita, kun he tulee johonkin toimenpiteeseenkin terveyskylästä. Niin terveyskylä itsessänsä olisi sellainen, mikä saattaa olla kohta niin kuin meillä valtakunnallinen, ja siellä on myös sisälle rakennettu sellaisia, että on mahdollista käyttää näitä etävastaanottoja. Ja itse teen niitä etävastaanottoja, mutta niitä tehdään kyllä sitten Teamsin välityksellä, että toimin suoraan osastolle sitten niin kuin mielenterveysyksikköön, niin sellaisena, ehkä mä oon siinä silleen vertainen, vaikka mä oonkin jo kuntoutunut. Eli olen kokemusasiantuntija, niin mä tiedän jo, että miten sieltä pääsee myös pois. Ja vaikka se sillä hetkellä tuntuu ihan täysin siltä, että ei voi, ei pääse, niin mustakin tuntuu. Joo. Mä sen Maisan etävastaanoton otin tavallaan vähän aasinsillaksi tähän, kun siinä on alla täsmälleen tämä sama jitsi, mikä meilläkin on alla. Eli siis tieto on tehnyt niiden koneessa niin jitsipalvelimen, minkä kautta lääkärit kohtaa asiakkaita ja hoitajat kohtaa asiakkaita ja ihan käsittämättömän hieno juttu, että tavallaan ollaan saatu, siis mulle tuli semmoinen olo, kun mä ensimmäisen kerran otin etävastaanottoon yhteyden oman lääkärini, että vitsi, me ollaan tehty piraattipuolessa oikeita asioita. Kyllä! Joo, ja tässä mennään nyt sitten valtiovarainministeriön suosituksella, että ne on avoimen lähdekoodin ohjelmistoja. Kyllä. Että silleen hyvä. Kyllä. Ja siis se että vaikka Apotti olisi niin kuin rakenteeltaan siellä taustalla, mitä on, tai vaikka se näkyisi ammattilaisille vähän minkälaisena on, niin voin sanoa, että ainakin itsellä on siis yhteydenpito viran niin kuin sairaan ja terveydenhuoltoon, niin
se on ottanut suuren mahtiharppauksen ylöspäin, kun nyt mä pystyn laittamaan punoitusvalikosta viestiä omalle hoitajalle tai pystyn laittamaan omalle lääkärille viestiä ja pystyn laittamaan liitetiedostoa mukaan, että hei, mulla on tämmöinen liitetiedosto, että voitko katsoa tätä tai voin laittaa kuvan omasta kainalosta lääkärille ja lääkäri voi katsoa sitä, että ai tämmöinen kuva, että enpä olisi nähnyt sinun webbikamerasta tätä asiaa ja siis kaiken näköisiä hienoja juttuja voi tehdä ja siis voin sanoa, että ainakin tähän mennessä niin Apotti on tuntunut tosi hyvältä niin loppukäyttäjän kannalta. No oikeasti tämähän oli nyt, mulla ehkä ensimmäinen tämmöinen kehukommentti, mitä mä oon kuullut siitä, kun mä tiedän, että sitten niin kuin työntekijöitä se rasittaa, kun siinä on paljon rastiruutuun tai pudotusvalikoita, mikä tarkoittaa, että sun tarvii lukea ja käydä niitä läpi, eikä voi vaan kirjoittaa. Kuitenkin ammattihenkilöstöllä on semmoiset ammattikielet ja koodit, miten puhutaan niistä asioista, millä me ei puhuttaisi normaalit siitä samalla nimellä ollenkaan. Niin, että tavallaan siellä on jo käytössä semmoinen erikoiskieli, mutta että nyt sitä on vielä supistettu ja rajattu ja pistetty tuommoisiin palikoihin, niin se vie taas vielä enemmän aikaa. Joo, tuo, mä oon siis itse on kaupungin sosiaalipalveluiden piirissä ja just niiden sosiaalipalveluiden työntekijät, niin ne on kertonut, että kyllä Apotin kanssa menee niin yli 2 kertaa enemmän aikaa kuin edellisen järjestelmän kanssa, eli aikaa menee. Mutta näin, niin kuin, mutta niin kuin, näin niin mun puolella voin sanoa, että se Maisa on ollut tosi hyvä juttu. Niin. Mutta mä itse uskon, että siis se, että saadaan sellaisia palveluita asiakkaille kuin mitä ne haluaa ja tarvii, niin se on toteutunut tässä. Ja siis niin kuin, sellaista ääntä pitäisi enemmän niin kuin, kuullakin asiakkaalta, että mitä sä niin kuin, haluat. Koska jos mäkin tykkäisin tollaisesta, että olisi myös video, niin kuin palavereita mahdollisuus järjestää lääkärin kanssa, mulla on nyt soittoaika seuraavan kerran, niin että se säästää sit muille aikaa käydä paikan päällä, että ei kaikkien tarvitse olla etänä, mutta ne, jotka voi ja haluaa, että heille olisi se mahdollisuus, että se olisi erittäin toimivaa, kyllä. Ja sitten toi, että siihen menee enemmän aikaa, niin että olisiko kivempi, että sitä aikaa jäisi kuitenkin sitten siihen, että tavallaan kun siinä on puhuttu just tästä, niin kuin Apotissa, että se ehkä siis tällaisia päällekkäisiä lääkityksiä tai muita niin kuin vaarallisia tilanteita. Niin mullekin, kun menin Jorviin, niin soitettiin erikseen ja sairaanhoitaja kävi puoli tuntia mukaan lääkelistaa läpi, koska tiedot ei siirry. Että niin kuin, jos ne vaan soittelisi semmoisia puolen tunnin puheluita, niin musta tuntuu, että se jo itsessään niin kuin toimisi, että siellä ei välttämättä aina tarvitse olla semmoinen ohjelmisto tai kaikki juttu taustalla. Siis ihan näin, että tavallaan moni niistä asioista, mitä Apotti saattaa tuoda, niin saattaa olla tällaisista liitännäisilmiöistä myös. Kyllä niin varmasti, kyllä varmasti niin onkin. Mutta tosiaan siis mä olin johdattelemassa tätä asiaa niin kuin tavallaan terveydenhuollon haukkumisesta tähän teknologiseen juttuun, mikä meillä pirateissa on ollut ihan tosi mahtavaa. Niin ja siis, kyllä, siis, ja haluan vielä sanoa, että haukkumisesta että toki löytyy paljon hyvää, että ei tämä ole mitenkään sille, että kaikki olisi pahaa. Joo. Niin tosiaan mitä on seurannut useita eri paikkoja ja yhdistyksiä ja vaikka mitä, että missä on kamppailtu esimerkiksi näiden etäkokousten tekniikan kanssa tässä koronan aikaan, kun käytännössä pakko järjestää etänä juttuja, niin meillä on ollut 2016 vuodesta asti puoluekokoukset etänä, meillä toimii äänestykset toimii hyvin, Tämä jitsi on tuonut niinku ihmiset tosi niinku tavallaan helpoksi pitää puheen ja kasvo niinku elekkiä tuo esille ja kokoustaan niinku täältä Vantaalta Lappiin ei ole ollenkaan siis välimatka kutistuu siinä kohtaa kun istutaan koneen ääreen ja ruvetaan juttelemaan, että tavallaan toisaalta asiat helpottuu, mutta toisaalta taas viiveten takia niinku vuorovaikutus taas vähän vaikeutuu, mut mun mielestä meillä pirateissa on aika paljon niin kuin potentiaalia ja mahdollisuuksia siihen, että saataisiin tehtyä esimerkiksi hyvä sähköinen kampanja tässä kuntavaalia kohti. Joo, kyllä. Mutta silti toivon joka ainoalta ihmiseltä siellä, niin kuin, kuka tätä katsoo, että seuraa vaikka piraattipuolueen erilaisia sometilejä ja jakaa niitä edelleen tai käy kommentoimassa niihin jotakin. Niin kuin, että se ihan itsessään jo auttaa myös aika paljon. Että sitten muutkin uskaltaa vähän kommentoida ja sitten ylipäätään se, että se asia etenee eri yleisöille. Mä en tiedä, minkä takia tämä ilmoittaa mulle, että mulla on virta loppumassa koko aika. Se on tämä Jitsin videopuhelu on erittäin raskas. Siis se ei taho jaksaa monellakaan puhelimella edes ladata sitä.
Ah, okei. Mä halusin vaan tässä tarkistaa, että koska on tosiaan nyt anoppilassa, eihän tämä jatkojohto muuten mene seinään. No niin. No niin. Täältä kuule. Katosin pöydän taakse näyttämään teille tällaisen ihmeen. No niin. Pelkkä johdonpää. No niin. Mä laitoin sen johonkin ihan väärään. No niin. Ai, miten hauska löytö. Joo. Kyllä. No nyt sain. Meillä on nyt mennyt 45 minuuttia. On mun mielestä mennyt aika tosi näppärästi. Niin onkin, kuule, ja sunkaan aina puhuisi muutenkin vaikka kuin pitkään. Olisiko siellä kukaan esittämässä mulle jotain hassua kysymystä tai hyvää kysymystä tai outoa kysymystä tai tyhmää kysymystä tai... Chatissa oli joku englanninkielinen ihminen, joka kysyi asioita. Mä vastasin hänelle kirjoittamalla, ja sitten täällä on kerrottu, että jossain on ollut terapiaa Zoomissa, ja sitten on ollut käytössä Teamsia vissiin Helsingissä. Ja sitten se, että siellä on ollut henkilökunnalla ongelmia lähettää esimerkiksi Teams-kutsua, ja hyvin vahva preferenssi kasvokkain kohtaamiseen, vaikka olisi asiakas sanonut, että korona huolestuttaa ja haluaisi ennen kaikkea käyttää etäpalveluita. Ja Joo. sitten on ollut puhetta myös somealustojen moninaisuudesta ja siitä, miten kaikki ei käytä samoja somealustoja. Ei kyllä millään, joo. Ja toi on jännä, niin kuin, että miten tässä HUS-alueella esimerkiksi, kun keväällä uutisoitiin Zoomista, että se ei olisi tietoturvallinen, niin sitten HUS, niin sillä alueella ei saisi käyttää Zoomia. Sitten me ollaan käytetty Skypea. Ei toimi. Ja et, niin kuin tällaisesta, meillä on ollut tämmöisiä hybridiryhmiä, mitä mä oon ollut ohjaamassa siellä sairaalassa, niin osa potilaista on etänä ja osa on siellä paikan päällä, mutta sitten tänäkään aikana ei ole vielä saatu webbikameraa meille siihen koneeseen. Et isoissa organisaatioissa on tavallaan tiedon liikkuvuus tai asioiden uudistaminen tai kaikki tällainen, niin on vähän turhan vaikeaa. Ja ehkä sen takia on niin kun hyvä havahtua tässä siihen, että pitäisi niin kun kyetä ehkä joissain tilanteissa, vaikka siis ymmärrän mä, että siellä on niin kun paljon tärkeämpiäkin tehtäviä, mutta että kyllä semmoisetkin vaikuttaa, että niin kun kaikki näkisi toistensa kasvot. Okei. Mä rupesin miettimään sitä, että tässä kokonaista, mitä on tässä puhuttu. Me ollaan puhuttu sinusta piraattina, sitten ollaan puhuttu sinusta terveydenhuollon kanssa yhteistyötä tekemänä kokemusasiantuntijana. Ja sitten sähän oot, et sä Mieli ry:ssä, vai miten se oli, sä oot mukana toiminnassa. Mitä kaikkea sä oot puuhaillut tässä viimeisten muutaman vuoden aikana? Minkälainen sinä oot tavallaan vaikuttajana, jos ajatellaan sinun omaa kuntavaalikampanjaa? Joo, no mä oon itse tosi Saa paljon, kehua itseä. joo, mä taistelen paljon mielenterveyspalveluiden puolesta ja toimin myös itse tuottamassa niitä ja sitten teen paljon yhteistyötä eri yhdistysten kanssa ja toimin tämmöisen valtakunnalliset kokoa koulutetut kokemusasiantuntijat ry:n puheenjohtajana. Ja on julkaissut tällaiset, tai siis siellä on ollut päätekijänä myös tämmöisiin uusiin koulutussuosituksiin, joita käytetään valtakunnallisesti. Ja itse nyt olen just tammikuussa aloittanut kouluttaa ensimmäisessä virtuaalisessa kokemusasiantuntijakoulutuksessa sitten valtakunnallisesti uusia ihmisiä vaikuttaa eri alueille. Ja se kokemusasiantuntijuushan nyt on siis sellainen, että se on tämmöinen työväline, millä tuodaan sitä asiakasosallisuutta ja olen ilokseni päässyt olemaan myös mukana lakipakettityöryhmissä asiantuntijana. Ja sitten yhä edelleen esimerkiksi on Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella itsemurhien ehkäisyn tämmöisen niin kuin kansallisen työryhmän jäsenenä siellä. Ja sitten olen aikaisemmin tehnyt niitä koulutuksia valtakunnallisesti, että miten kohdataan itsetuhoisia ihmisiä. Ja se on jotenkin niin kuin ihan erilaista, kun siihen lähtee sellaisena ex-itse sellaisena olleena puhun siitä lääkäreille. Monilla on aika pitkälle semmoisia mielikuvia, ihan siis lääkäreilläkin, siitä, että ihmiset ei kuntoudu vaikeasta masennuksesta. Ja tämä ei pidä ollenkaan paikkaansa ja sen takia olen pitänyt omaa tehtävääni melko tärkeänä. Ihan ammattilaisten nähdä, että kyllä vaan ei ole enää mitään sellaista ongelmaa ja stressinsietokyky on hyvä. Että niin kuin, tavallaan tulisi ilmi sellaiset, että miten paljon ihminen voi kehittyä ja saada apua siis terapiasta, että enhän minä olisi tässä, ellei mä olisi saanut näitä tukipalveluita.
Ja se on tosi arvokas apu ja haluan, että kaikilla olisi mahdollisuus siihen. Sen takia on ollut vaikuttamassa myös Terapiatakuu kansalaisaloitteessa. Se on Mielenterveyspoolin tekemä kansalaisaloite ja mä toimin sen Mielenterveyspoolin ohjausryhmässä sitten tämän koko ry:n kautta. Ja se on ollut tosi mielenkiintoista ja muullakin tavalla nyt tavallaan ehkä tämmöiseen työelämään osaamiseen sellaiseen niin kuin otetaan tässä enemmän kantaa, että miten työssä ollessa jo voitaisiin niin kuin vaalia sitä mielenterveyttä tai mielenterveysoikeuksia. Joo. Et se on niin kuin tärkeää, että tällaisia on tehnyt ja kaikenlaista nyt muuta, mitä työryhmää ja ohjausryhmää on siitä tullut sitten sitä kautta lähelle. Ja olin ehdolla Mielenterveyden keskusliiton hallitukseen, mutta että, tai siis hallituksen puheenjohtajaksi, mutta minut valittiin hallitukseen. Eli tämä mielenterveysasioiden edistäminen on sellainen, mitä olen tehnyt tässä pitkään. Se on, se on siis tämä mielenterveyspalveluiden edistäminen, just varsinkin aikuispalveluiden piirissä, niin se on ainakin itselle tosi sydäntä lähellä oleva asia, ja siihen nimenomaan tämä mielenterveyden stigman purkaminen, että olen minä kertonut ihan julkisesti on kertonut, että olen itsekin ollut joskus osastohoidossa mielenlahjoitun takia ja tällä tavalla, että on tullut katseltua vähän eri puolilta tätä mielenterveyden kenttää. Ja niin kyllä. Nyt, tällä hetkellä itse viimeistelen insinöörin tutkintoa. Ja ihan huippua. Kyllä. Ja mulla oli tiedätkö, yksi taksikuski myös, kun niistäkin aikaisemmin puhuttiin liittyen vähän tähän niin kuin vammaisaktivismiin, niin oli semmoinen taksikuljettaja, joka kertoi, että hän on aikaisemmin ollut mielenterveyshoitaja. Ja sitten hän on niin kuin työssänsä kohdannut paljon niin kuin vaikeasti masentuneita ihmisiä ja ajatellut, että hän ymmärtää, miten vaikeaa se on, kunnes hän itse sairastui. Ja sen jälkeen hän ei ole enää palannut niihin töihin, kun hän niin kuin tajusi, miten väärässä hän on ollut, tai ei varsinaisesti väärässä, mutta että miten hän ei ymmärtänyt, miten raskasta se oikeasti on. Ja siinä on ehkä tämmöinen ydin myös siihen, mitä se kokemusasiantuntijuus tarkoittaa. Se palvelu ja niin kuin kaikki siitä nähdään ihan eri perspektiivistä kuin mitä se ammattilainen. Eli siinä ei niin kuin sodita toisia vastaan, vaan siinä niin kuin täydennetään sitä näkemystä ja tuotetaan sellaista palvelua, että se olisi mahdollisimman toimivaa. Ja tämä terapiatakuu esimerkiksi oli laskettu, että se ensimmäinen vuosi, että se maksaisi 35 miljoonaa. Se tuottaisi 120 miljoonaa. Mistään ei saa niin hyvää tuottoa, mutta sitä ei vieläkään saatu käyntiin. Ja sitten mä just mietin näitä lisenssimaksuja ja niin kuin tavallaan toimittajaloukkua, että miten paljon meillä menee sellaisia rahaa. Että pelkästään avoimen lähdekoodiin siirtymällä me saataisiin rahaa siihen, että me voitaisiin tuottaa semmoisia mielenterveyspalveluita. Tai nämä on niin kuin ehkä semmoisen psykososiaalisen tuen tarjoamista ihan välittömästi heti siinä vaiheessa, kun tulee semmoinen ensimmäinen oire. Ettei niiden tarvitse mennä niin syviksi ja vaikeiksi ja vuosikausia kestäviksi hoidoiksi. Mm. Niin se vasta olisi halpaa. Tai se, ettei ihmiset päätyisi sairaseläkkeelle niistä kyllä. syistä. Kyllä, kyllä. Mitäs? Kerro vaan. Niin, että tämä on siis silleen ihan relevantti seikka tämä mielenterveys kuntavaalitasollakin, että siis semmoista osaamista eri yrityksiin ja kaupungille ylipäätään siitä, että miten voidaan tukea sitä työntekijää, että siinä työssä jaksaa ja pärjää, niin olisi tosi tärkeää, koska siis meillä on paljon niitä työpoissaoloja ja nytten niin kuin mielenterveyssyyt on kiilannut jo tuki- ja liikuntaelin oireiden ohitte työterveyshoidossa, mikä on ihan niin kuin järkyttävä taite, mikä on nyt just tänä vuonna tai viime vuoden puolella siis tapahtunut, niin ollaan niin kuin sillä aika syvällä suossa kyllä. Joo. No mulla rupeaa ajatus niin kuin junnaamaan tässä, kun on sen reilu 50 minuuttia jutellut. Rupesin miettimään, että mitenkäs sulla nyt tämä kampanja lähtee etenemään, että näet sä ihmisiä tässä jossakin kohtaa, onko sulla jotain vaalitilaisuuksia tulossa, onko jotenkin, miten sulla käytännössä nyt on lähestymässä tämä huhtikuun alkupuoli, milloin sitten vaalit on, eikö se 18.4. ole itse varsinainen vaalipäivä? Joo, kyllä. Joo, eli kiirehän tässä varmasti tulee, mutta että tässä on nyt ehkä vähän tällainen, että sitten ei tiedä, että mikä olisi riittävästi ja tarpeeksi. Ja niin kuin, jotenkin ehkä en voi mennä ihan hirveästi joka paikkaan, kerta itse tosiaan kuuluu siihen riskiryhmään, että mä en voi ottaa mitään riskiä. Enkä mä missään tapauksessa halua aiheuttaa muillekaan sitä. Mutta että tavallaan enemmän haluaisin olla siinä somessa läsnä ja varmaan niin kuin mun mielestä tämä oli ihan huippuesimerkki siitä, että miten me voidaan hyödyntää tällaista, että senkin takia vielä uudelleen kiitosta. Onko se muuten niin Utulle vai Udulle? Utulle.
Näin Joo, mä ehkä. se nimi, Joo. nimet taipuu yleensä sillä, niin, sillä että utulle. Joo. Kyllä. Sä oot ollut mun virallinen kieliopin tarkistaja myöskin. Siitä. Ja jos mulla on kieliopivirheitä, niin se johtuu siitä, että Ari-Martti ei nähnyt niitä. Niin, tai en ole Tai... ehtinyt reagoimaan. Kyllä. Joo. Niin, että semmoinen, se on semmoinen, mikä mulla on toki hienoinen haaste, että mulla sieltä aina joku semmoinen kielioppi menee välillä vähän vinoon, mutta olen tehnyt nyt itse sitten käyttänyt paljon omaa aikaani siihen, että mä oon tehnyt meidän puolueviestintää ja sitten tähän kansalaisaloitteeseen erilaista grafiikkaa, että sit se on ollut sellaista, mikä on innostanut ja vienyt tosiaan sitten kyllä aikaakin ja sitten valitettavasti nyt viimeiset 3 viikkoa mä oon ollut kipeänä. 2 kertaa on koronat testattu kyllä välissä, ei ole sitä, mutta varmaan siis niin kuin on saanut tämän kausi-influenssan, että tänään on saanut enemmän kortisonia, niin pysyy pystyssä. Voi että. Joo, mutta Tota, se on vähän hidastanut oliko se nyt tässä nyt silleen, hoidot. että ensi viikon keskiviikkona taas, oliko kello 20, Kyllä. on tämä meidän vaalitelttahommeli, missä on niinku valtakunnallisesti ainakin mahdollisuus tavata ilmeisesti ehokkaita. Miten siellä on Kyllä, porukkaa ollut? Nyt mä en ole päässyt nyt paikalle nyt moneen viikkoon aina sinne, että tota... Siinä on ollut vähän vaihdellen porukkaa riippuen vähän siitä ajankohdastakin, että loppiaisen ja joulun aikaan oli vähemmän. Mutta että siis viime kerralla mäkään en päässyt mukaan, mutta siellä oli keskustelu kestänytkin sitten tosi pitkään, yli varmaan 1 tuntia ainakin. Ja en päässyt tosiaan osallistumaan, kun oli sen verran kipeänä. Mutta että ensi keskiviikkona meinaan kyllä osallistua ja olen ollut itse siinä aktiivisena muutenkin. Eli jos haluaa niin kuin tavata puolueen puheenjohtajakin, niin pyrin olemaan kyllä paikalla. Ja jos on jotain semmoista tiukkaa kysymystä mulle vaikka, niin siinäkin voi ehdottaa tai laittaa niitä sieltä eteenpäin. Siellä on aina joku kyllä, joka saa minut ihan varmasti kiinni, jos te ette itse sitä saa tehtyä vaikka jostain syystä. Joo. Niin, eli ihan matalalla kynnyksellä. Joo. Meillä on nyt ollut tässä, tämä on tosiaan ensimmäinen striimi, minkä mä vetänyt tässä chatissa. Ei ole ihan hirveästi vielä ollut ihmisiä paikalla. Tässä on tai mä oon pitänyt tämän puheen vähän silleen, että semmoisella tasolla, että sitten tavallaan jää jälkipolvillekin katseltava, että pystyisi katsomaan uusiksi näitä striimejä. Ja sitten tuota, voitaisiin ehkä lähempänä vaaleja nähdä uudestaan. Ja tuota, nimenomaan nähdä tässä välissä sitten muitakin ehokkaita. Onko mä ymmärtänyt, että Joni on nyt tulossa Vantaalle eholle? On, joo. Siinä onkin hyvä ehdokas sitten heti. No niin. Vink. Joo, eli on puoliso. Niin. Ja sitten tuota, sain vihje, että ainakin pari muutakin tyyppiä olisi sellaista, mitkä kannattaisi ehdottomasti Vantaalle rekrytoida, että siellä on ollut ihan siis aikaisemmin kyllä eholla olleita ihmisiä. Joo, ja terkut teille, aion soitella teille, mutta ääni ei ole kestänyt aikaisemmin, mulla on kovat toiveet ensi viikosta. Joo, ja mulla itellä vissiin tuossa pellon takana asuu meidän Vantaan, miten sanotaan kohteessa, että entinen ääniharava, varmasti tulevissakin vaaleissa tosi hyviä kovasti pärjäävä Roni Kantola on ollut tota, siinä, mä en ole kuullut Ronista, että onko Roni tulossa eholle nytten. Mutta no en mä voi vahvistaa tätä tietoa tietenkään, mutta on vähän kuullut sinne päin myöntävää. Joo, niin kyllä siis itsellä ainakin... Tai toivotaan näin. Niin. Itsellä ainakin rupeaa pikkuhiljaa näin, just helmikuun vaihteessa rupeaa pikkuhiljaa niin nousee sellainen kutkutus, että tästähän on tulossa vaalit ja tässä pääsee käymään yhteiskunnallista keskustelua. Kyllä. Mä haluaisin jännästi pudottaa tähän loppuun ainakin vielä semmoisen pommin kuin kannabis. Joo. Että niin kuin meillä on tavallaan se ei liity sinänsä kuntavaaleihin, jos äkkiä ajattelisi, mutta että meillä on niin kuin tavoitteena puolueena ylipäätään vapauttaa tai laillistaa kannabis, niin tämä on kuitenkin siinä väärin, voisi olla kuntavaaleissa esillä meillä monella eri paikkakunnalla, että meillä voisi olla tämmöisiä ehkä vapaamman kaupungin alueita pilottina, että miten tämä homma sujuisi, jos me saataisiin lakimuutos aikaiseksi. Ja toki siihen nyt ehkä vähän tarvitaan sitä lakimuutostakin, mutta myös vähän sitä, että ihmiset pääsisivät liikkeelle tämän asian kanssa ja pystyisi löytämään sitä myöntyvyyttä. Sitten me pystytään niin kuin kertalaakista poistamaan aika iso siivu rikollisuutta. Me pystytään saamaan ikäraja, mikä on itselle siinä tosi tärkeää. Ja että verotulot sekä vapauttaa poliisin resursseja. Sitten siellä vallankin kuntatasolla niin aika paljon esimerkiksi kotihälytykset semmoisia, mitkä työllistää poliisia niin, että olisi varmasti sellaisia ainakin apua. Se kuulostaa itsestä jotenkin paljon tärkeämmältä. Kyllä. Ja sitten vielä semmoinen disclosure siitä, että mä oon itse
niin kuin absolutisti, että tämä ei ole mikään tämmöinen kamppis, että tässä olisi oma lehmä ojassa ollenkaan, vaan niin kuin yleensä muutenkin niin tämmöiseen niin kuin tietoon pohjautuvaa politiikkaa haluttaisiin tehdä. Tästä on nyt paljon jo dataa ympäri maailmaa, että miten Chatista, paljon asioissa. Chatista tuli semmoinen, että voisiko tavallaan kannabiksen käytöstä vapautettuja alueita olla esimerkiksi syöpäsairaaloissa. Siellähän ilmeisesti se syövän Niinpä. tepsi ihan hyvin, niin se voisi olla aika hyvä tämmöinen reseptituotteen kokeilupaikka ja Kyllä. näin päin pois. Joo, ja siis itse on sitten kipukroonikko, niin se on myös monille kipupotilaille ehdottomasti sellainen, että muut lääkkeet ei välttämättä siis pysy alhaalla. Ja itsekin syön niin kuin opiaatteja, se ei välttämättä mitenkään parempi tai terveellisempi vaihtoehto, mutta suositan silti kaikkia käyttää niitä lääkkeitä, mitä lääkäri on määrännyt. Joo, sama suositus tai että itselläkin. samalla, niin, Sama suositus voi haittaa itselläkin. tosi hyvä. Mä en ole kannabista koskaan kokeillut ja luulen, että en ole kokeilemassakaan. Mulla ei ole silleen tarvetta semmoiseen, mutta se mitä olen itse ymmärtänyt, niin kannabiksen käyttäjillä on aika vähän paljon vähemmän järjestyshäiriöitä kuin esimerkiksi alkoholin käyttäjillä on. Että se, että jos alkoholi on sallittu huume, niin miksi ei sitten Niin, kannabis voisi olla sallittu huume kyllä. aikuisille ihmisille? Joo, ja mä itse olen siis nyt 41 just täyttänyt, niin mulla on kouluedukaatio vedetty vielä semmoista porttihuumeteoriat ja kaikki mahdolliset höpöhöpöt siellä, ja sitten on peloteltu ihmisiä, että kun kokeilet tätä, niin sitten sä oot koukussa. Niin siitä on tullut tosi pahaa jälkeä. Niin ja Ihmiset on siis e... kokeillut ja huomannut, että eihän se olekaan niin, siis kahvi on addiktoivampaa kuin kannabis. Niin ja siis Niin. onhan siinä kuitenkin se, että se porttihan on siinä, että jos sun pitää kannabis saada sitä diileriltä, niin sitten se diileri pystyy sanomaan, että otappa tästä kyljessä vähän jotain muutakin. Eli tavallaan se portti tulee sitten Niin. sitä kautta, että kun se jakelu ei ole yhtään millään lailla säänneltyä eikä vastuullista. Joo, ja usein se alkoholi olisi sitten se portti kuitenkin. Niin. Niin, ja yhtä lailla siis psykooseja puhkee myös savukkeista tai alkoholista, että sitten tämä ei ole myöskään semmoinen. Mutta myös se ikäraja siinä on tärkeä. Tämä Joo, on se tosi monitahoinen juttu tässä. ikäraja ja sitten se, että just se jakeluvalvonta ja nimenomaan se, että se jakelun saisi katkaistua siitä, että rikolliset saataisiin pois tuolta kaduilta myymästä asioita. Poliisi voisi keskittyä siihen Kyllä. nimenomaan siihen. Niin, jos alkossakin myytäisiin aina heroiinia ja punkun kylkeä, niin voi olla, että sitten siitäkin käyttäjämäärät nousisi. Niin mä luulen, että sama on vähän tässä kanssa. Että siinä mielessä, että jos saadaan joku laillinen päihde, joka on elimistölle hellempi kuin alkoholi, niin siitä voi olla kansanterveydellisesti meille ihan etua. Että vaikka se saattaisi aiheuttaa nyt sitten vaikka jotain syömistä enemmän, niin kuin jossain on ehdoteltu, niin en oikein usko, että siitä alkoholihaittoja siihen määrään päästäisiin. Alkoholi on tappaa joka vuosi about 2000 ihmistä tähän Joo ja mennessä. joo ja Kukaan ei kuollut ja mitä siis kannabikseen. muistanko mä ihan väärin vai oliko tyyliin 80% niin poliisin tehtävistä niin on semmoisia, missä on osallisena alkoholi. Voiko se luku se kuulostaa se tai se kuulostaa niin oman korvan järkevältä ja tähän lukuun kannattaa suhtautua silleen varauksella, että mä en pysty muistamaan, että mistä mä sen mielikuvan olen itselleni saanut. Niin, joo, mutta mielikuvana ylipäätään se, niin se ehkä pitää paikkansa kyllä, että aika paljon se päihteiden ylikäyttö siis työllistää poliiseita. Ja sitten näin niin kuin omasta perspektiivistä, en kyllä suosittele päihteitä kenellekään, mutta että kyllähän meillä on yhteiskunnassa paljon asioita, jotka ajaa ja rakenteellista syrjintää, minkä kautta jotkut haluaa käyttää päihteitä, niin mun mielestä pitäisi olla valinnanvapautta myös siinä, ettei kaikkien 700 000 suomalaisen tarvitse olla heti rikollisia. Joo. Mä olen nyt pikkuhiljaa ajamassa tätä striimiä loppua kohti. Ja Mietitkö sä saada hiljaiseksi? Ajattelin kysyä sinulta, että olisiko sulla jotakin ihmisiä, joita haluaisit niin kreditoida, antaa terveisiä ja toivottaa kaikkea hyvää ja mitä ikinä mieleen tuleekaan, niin nostaa mukaan semmoisia ihmisiä, jotka on tehneet sinusta sinun ja ylipäätään tukeneet sinua tässä matkalla puolueen puheenjohtajaksi ja toivottavasti myös Espoon kaupunginvaltuustoon. No niinpä. Mä tiedän, että siis silloin kun mä oon aloittanut piraattipuolueessa, niin meillä oli Janne Paaliarvi ja Markku Prask niin kuin Uudellamalla Espoossa, tai siinä niin kuin aktiiviporukassa, se oli upeaa. He ovat nyt niin kuin jotenkin muuttaneet ja ei ole ihan niin lähellä ja välttämättä niin puolueessakaan enää, mutta sieltä on saanut paljon hyvää tukea ja neuvoja. Ja sitten no Kim Holviala, joka meillä oli eduskuntavaaliehdokkaana, on kyllä antanut paljon mulle tietoa esimerkiksi just kannabiksesta, samoin Joni Heikkilä, joka on meillä ollut tämmöisenä kannabisasiantuntijana, että
sitten olen saanut paljon linkkejä tiedostoihin ja olen niin kuin ymmärtänyt itsekin asiaa vähän eri perspektiivistä. Ja nykyisessä hallituksessa on tosi tyytyväinen siis meidän koko hallitukseen. Ja varapuheenjohtajistosta niin kuin ihan huikeita porukkaa. Ja sitten meillä on siellä myös Tuomas. Miten se multa putosi nyt Tuomaksen sukunimi pois päästä? Näin käy. Mullakin putosi Tuomaksen sukunimi pois. Hän ei käytä Telegramissa käytä sukunimeään, niin hän on vaan joo, Tuomas. Joo, enää koko ajan, niin se vähän unohtaa. Niin. Mutta hän toimii siis meidän tiedottajana. Mä oon ollut tosi kiitollinen siitä, että hän on julkaissut meille jäsentiedotetta tosi aktiivisesti. Eli oltaisiin vähän niin kuin jäseniin päin yhteydessä ja sitten toisinkin päin saa olla. Ja sitten just Juhosta ja Marekista mainitsinkin jo aikaisemmin tuossa noin. Ja sitten Satu on ihan timantti nyt meillä siis siellä puoluehallituksen sihteerinä. Ja olen tosi kiitollinen sullekin, Ari-Martti, eli nyt Utu tästä eteenpäin. Joo. Siitä duunista, mitä sä teet puoluevaltuuston puheenjohtajana. Se on tosi tärkeää ja mun mielestä on ollut upeaa, miten sä oot nostanut kissaa pöydälle siinä vaiheessa, kun ruvettiin riitelemään vähän niin kuin piraattipuolueen nimestä. Itse puolustin myös sitä. Tämä on kansainvälinen liike, mulla osa tätä. Joo, ja tosiaan Ari-Martti on mulla edelleen nimistössä toisena nimenä, että Utu Ari-Martti on nimi, ja mulla on tosi paljon, kuitenkin tähän ikään mennessä tosi paljon ihmistä on oppinut minut ajattelemaan nimenomaan Ari-Marttina, niin ei ole ollenkaan ongelma se, että sanoo Ari-Martti. Se on hieno nimi, mutta toisaalta taas niin kuin englanninkielessä... Utu on niin kaunis nimi myöskin, on. Jotenkin ihana. On. Joo. Mutta Ari-Martti on kuitenkin siis semmoinen nimi, mitä englanninkielisellä ihmisellä on vaikea lausua. Mä oon kuitenkin IT-ihminen itse ja tuun olemaan paljon tekemisissä englantia puhuvien ihmisten kanssa. Ja sitten edellisten vaalien yhteydessä tuli esille, että Ari-Martilla löytyy Googlesta kaikkia juttuja, mitä ei nyt niin välttämättä haluaisi tuoda esille, niin Utu antaa semmoisen mahdollisuuden pelata niin kuin tämmöistä uutta identiteettiä ja rakentaa semmoista uutta minää. Tuo on ihana yksilöllistä silleen tälleen Riikka Niemisenä, tiedän, että meitä on monta. Tämä on vähän semmoista. Mutta haluaisin vielä viimeisenä mainita Joni Mahlamäen, joka on siis kihlattuni ja Vantaalla ehdolla. Hän on ollut mulle isona tukena ja niin kuin turvana tässä nytten viimeisen lähes vuoden aikana. Että ihan mahtavinta ikinä. Me joudutaan varmaan Jonin kanssa tässä vielä tekemään tässä ennen kuntavaaleja, niin yksi uudemman pirattiin kirjanpito. Ai niin, joo. Näin niin kuin muistutuksena. No joo, kyllä. Menee tieto kyllä Jonille eteenpäin. Tästähän toimii meillä siis siellä rahastohoitajana. Niin joo. Kiitos tosi paljon. On kyllä sinun kanssa aina mahtava jutella ja olet niin siis positiivinen ihminen, että tulee hyvää mieli, kun katsoo sinua. Mä oon kyllä uskonut, että kyllä tuolla niin kuin presenssillä niin on ihan täydet mahdollisuudet niin kuin vaikka ja mihin tässä yhteiskunnassa. Niin, no toivotaan. Mä luulen, että mä tuon semmoista perspektiiviä, mitä ei välttämättä kaikilla ole. Ja sen takia tiedän, että kaikenlaisia ihmisiä tarvitaan. Niin monet teistäkin, jotka ajattelee sitä ehdokkaaksi lähtemistä, niin ilman muuta mukavaa. Kiitos. Kiitos sulle. Itse asiassa chatista vielä, otetaan vielä tähän maininta, että siellä on Tomi toi, että viikonlopun raskasta ylipäistä seuraa yleensä psykoosi, tai usein psykoosi. Ja sitten laitetaan vielä sekin, että 22.11. on ollut tieto siitä, että alkoholisidonnaiset poliisin hälytystehtävät on lisääntynyt tammi-syyskuussa jopa 16%, eli ilmeisesti koronalla on ollut vaikutusta alkoholin käyttöön kodeissa tai ylipäätään muutenkin. Että... Kyllä. Hei, eihän kaameita, miten mä unohdin Tomin. Se on meidän ihan luottotyyppi, kuka on sitä meidän vaaliteltaa pitänyt pystyssä siellä, kuulkaa. Monet, ketkä olette siellä käynyt, niin varmasti tietää Tomin. Ja Tomi on hyvä, se on hoitanut yhteyttä meillä siis piiriin sekä muihinkin piireihin, niin joo, ihanaa Tomi, että sä oot nytkin siellä äärellä. Ja nyt Tomilla on alkamassa nyt tämä viimeisen parin viikon rutistus siihen, että saadaan nämä meidän vaalilautakunta-ihmiset Kuudellamaalla paikoilleen. Se homma alkaa pikkuhiljaa olemaan ohi, siellä alkaa deadlineit olemaan paukkuneen ja se on kyllä tullut hoittua aika nätisti. Kiitos vaan Tomi, on ollut mukava seurata, vaikka nyt en ole aina niin aktiivisesti ollut kommentoimassakaan asioita, että kyllä mä oon kuitenkin sille varovasti syrjäisimmässä vilikulle, että mitä pyräteessä meneepi.
Kyllä, ja Tomi on hoitanut hommat niin hyvin, että sitä ei edes huomaa, miten paljon se tekee kaikkea. Paljon tekevillä ja aikaansaavilla on vähän sellainenkin ongelma, että saattaa jäädä pimentoon välillä se määrä Niin. tai se kaikki tekeminen sieltä. Mutta joo, kiitos Tomille. Yes. Kiitos Riikka sinulle. Minä pistän tästä nyt tämän meidän jitsin kiinni ja toivotan kaikkea hyvää ja onnea näihin kuntavaaleihin. Joo, kiitos samoin. Joo. Kiitos vaan striimillekin katselusta. Tämä on ollut aika ovela kokemus olla tässä striimiä vetämässä. Tämä on tosiaan ensimmäinen striimi, missä on ihan omalla persoonalla pelissä mukana. Ja tuntuu kyllä kivalta. Tämä on mukavaa touhua ja mä toivon, että aika lailla pian saadaan sitten tietoon seuraava meidän ehokas vieras. Tämä on mun tapa tukea Piraattipuolueen eduskuntavaalikampanjaa, että mä saisin. Joo. Juurikin näin. Niin tämä on minun tapani tukea Piraattipuolueen kuntavaalikampanjaa. Ja voin sanoa, että jos lähipiirissä on jonkun muun puolueen edustaja, niin ihan vapaasti saa mulle vinkata. Telegramista löytyy tällä Uduntuntun nimellä, löytyy Facebookista, löytyy Instagramista, löytyy monesta paikasta, löytyy linkkejä, löytyy tästä minun striimaprofiilista. Et uskon, että minun yhteyden saapi. Ja jos on vinkkejä striimiin keskusteluun tulijoista, niin mielellään otan vastaan ja pystyn juttelemaan ja tekemään yhteistyötä myös kaikista muista puolueista tulevien ihmisten kanssa. Se olisi tosi tärkeää mun mielestä saada yleisölle, äänestäjille, kuntalaisille tietoa siitä, että mitä kuntavaalit on ja mikä on näissä vaaleissa niin kuin ehdolla oli jotain meistä tärkeitä asioita. Kiitos striimistä. Minä otan tämän striimin nytten kiinni.